Miten voi olla? Keppi roikkuu lasissa. Keppi roikkuu lasissa. Miten se sen tohon sais? Tule tää. Siitä tuli oikein reikä. Revissä alas. Heiluta sitä lamppua. Ei vaan heiluta sitä lamppua. Voi saatana. Heiluta sitä lamppua. Siis ihan kunnolla riehdo. Heiluta tuota lamppua. Vittu mä kuvaa. Kato tonne kupuun. Vedre pitsoi paskaa alas. Ota käsillä se keppi. Vittu, tää on kyllä. Ei vaan ota irti se keppi käsillä. Tuo vähän tohon ylkä. Paha syltti. Alasana. Ei paskaa siinä. Siis miten sä sait sen tonne? Heittämällä heittää. Tulasissa kiinni. Oli muu.